Täällä mennään. Kaikki on johtanut tähän hetkeen, josta tarvitsee kuolemattomuuteen tai tarvitsee kivuun. Tämä on kyllä hieno ilma. Vittu, mä oon kännis. Missä reiri on? Palvelemme kello 8. Jossain tonne. Päin! Karja, siinä on lihaa. Hoida oma ruutus ja näin liikan ratkaisuja. Rockradio soi repussa. Täytyy sammuttaa kuva, kun rupeaa musiikki soimaan. Tässä mennään. Muutama tulluset vielä tänään. Nyt ulkona raittiessa ilmassa. Täällä on mennyt joku hirvi, saatana. Tähän jälkiin nää on. Joo, jatketaan. Ihkä vittu. Sama paikka kuin viimeksi, on jossain tuolla piilossa. En tiedä. Vittu. Sammutetaan turha video, saatana. Kaikkihan on turhia. Tänne rinteeseen joutui kiipeä, saatana. Ja motori saa taas käynnin, rampuli pelkkä. Rampoli pelkää, niin motori saa. Nyt kurkkuu kuivaa siihen malliin, että täytyisikö täältä repun pohjalta mitä kurkun kostuketta. No löytyhän sieltä, saatana. Edelleen luonnetta löyty sieltä. Ton hieno ilma, ihminen. Jumalauta. Vittu, nää saappaat ei oo mitkään maastokengät kyllä kävellä. Tuntuu, että koko ajan lähtee jalat alta. Ei oo mitään pitoa näissä pohjissa. Onhan lähtöset mun. Vittu, ei oo mitään pitoa näissä pohjissa. Tuntuu, että on nurin koko ajan. Mutta joo. Vittu, täällä olis polttopunkereja, jos tuu niin saatanasti. Tuollakin sellainen ryteikko, 10 runkoa. Toikin kaatuu kohta niskaan. Vittu, on puuta saatana. On vitosta, myrskyt kaatanut. Huh. Meidän nyt hetkes lahoa. Näin. Tällaista. Näihin tunnelmiin.